Terve! Tässä hieman uutisia Jäppinen Akatemiasta. Eli halusin kertoa sulle nopeasti, että meillä on uusi tuote tulossa. Se on pikalukemisen maisteriohjelma. Mä en nimeä paljasta vielä, mutta voin kertoa, että me ollaan sitä juuri parhaillaan tuottamassa. Ja se tulee olemaan videoitu koulutus. Ja se tulee olemaan laajempi, tehokkaampi ja perusteellisempi kuin tämä Jäppinen Akatemian 7 päivän pikalukukurssi. Ja mä annan sille myöskin takuun. Ja siinä maisteriohjelmassa me tullaan meneen syvemmälle vielä pikalukemiseen ja opetellaan perusteellisemmin vielä niitä tekniikoita, miten lukea nopeammin ja miten muistaa lukemansa paremmin. Ja mä tuun paljastamaan siinä joka ikisen salaisuuden ja tiedonjyväsen, mitä mä oon ikinä oppinut pikalukemisesta. Eli se tulee todellakin olemaan maisteritason paketti. Ja oikeastaan tällä erää ei vielä enempää, mutta tarkkaile sun sähköpostias ja käy kattoo meidän sivuilla, mitä uutta sinne on tullut. Toivottavasti nähdään siellä kurssilla.